sun's finally caught her. There between the highs, two died and none survived. Must be proud of yourself. No, nyt lähdetään merille. Bermudoja taakse ja suuntana Azori. Ja Suomi, just näin. Hienoa. Ei siinä mitään. Nyt keli näyttää hyvältä. Aamulla oli aikasmoinen puhuri ja sen lisäksi satoi ihan sikana. Ja nyt sää kirkastus, matalan keskus meni ohitte ja ei tässä muuta kuin ajetaan niin sanotusti Tonghatista. Bermuda Radio. This outbound sailing vessel Dysel calling out channel 27 over. Dysel, Bermuda Radio 27, go ahead over. Bermuda Radio, this is sailing vessel Dysel. We are currently at the St. George Harbour area and are leaving in about 15 minutes from Tongkat towards Azores. Over. Roger, that's all noted, thank you. Could you just spell your boat's name for me? Could you spell Dysel phonetically for me, please? I will spell Dysel. It's Delta, Yankee, Sierra, Echo, Lima. Over. You say you are headed for the Azores. Is that Horta? Is that Fayal you are headed for? Yes, we are heading towards Horta in Azores. Over. And how many people on board, please? There's 4 people on board. How many days run do you anticipate to Horta? How many days do you plan? Our estimate is between 12 and 16 days, so between 12 and 16 days. Radio, roger, that's all noted. Thank you very much. You are clear to proceed through the town cut. Have a safe and pleasant crossing. Bye-bye. Tuolta hyppii noin. Toinen päivä. Maanantai-päivä Pohjois-Atlantilla. Tää Antti. Armoton yö takana ja niin kuin näkyy, niin armoton päivä edessä. Tiimaton vedessä delfiinissä ja just syötiin tuoretta pullaa. Oli eka yö valtamerellä. Vähän oli tommoset ryskysää ja ei hirveästi tullut nukuttua, mutta yritettiin työtä tästä lähtee. Pientä merivahinkointia koitti tulla pintaan. Torstai ja lounasaika täällä Pohjois-Atlantilla. Vähän tuulee ja sataa vettä. Mut eiks mene Patti hyvin? Patti menee loistavasti. Meillä on tommoista. Piti vähän ottaa käsijarrua, kun mentiin tommoista 7-9 knotsia koko ajan. Vähän ranteet väsymään, mut nyt yksi reivi isos ja jeenoa kokonaan ja mennään vasta 7 solmua tasasta. Joo, kohti Azorei. Alkko näkee vähän laantunut. Kyllä. Välillä tulee pieniä kesämökkejä, mutta enimmäkseen on tämmöistä bussipysäkkiä vaan.
Tästä seilataan. Sataaks? Sataa! Ja tuulee vai? Kovia hommia. Messiväki on tuo ulkoa. Nauttis kelistä. Tällaisen se yöseilaus näyttää mittaria valossa. Jaa, mikä se Antti on rikki? Meidän purje. Yllättäen tuli tyyntä. Vaikka oltiin vähän odotettu, että tänään olisi vielä tuullut ja kerrankin aurinko rupesi paistamaan ekaa kertaa viikkoon ja operaatio kuivatus meneillä. Kaikki oli kosteita ja märkää tuolla paatissa, niin 5.24 veneen aikaa. Ja aurinko rupee pikkuhiljaa idästä nousemaan. Ihan pläkää. Tuulee ehkä metrin. Eli vähän erilainen keli kuin tässä aikaisempina päivinä on ollut. Täällä ollaan, vettä satelee vähän väliä. Tää on aika tällaista harmaata, ihan kuin olisi Suomessa. Lämpö on ehkä 18 astetta. Kostee. Autopilotti ajelee. Joka puolella pelkkää harmaata. Tuossa huomenna olisi tai säännösten mukaan niin tulee uusi matalapyyhkäse ihan tuosta meidän pohjoispuolelta ylitte, niin tuuli pitäisi voimistua 15, puuskat 18, 19 metriä ja pyyhkäse nopeasti sateen kanssa ylitteet.
täällä tehdään? No niin. Tervetuloa Dysselin keittiöön. Tänään vuorossa olisi chicken stripsia oma tekemällä Dysselin voileivän pedillä. No niin. Tässä vaiheessa olemmekin jo tehneet taikinan valmiiksi. Se kävi näin kädenkäänteessä hieman vaativammissakin olosuhteissa. Taikina laitetaan uuniin 40 minuutiksi ja kanat voi paistaa samalla kaasulla. Tästä tänne. Mitäs tänne? Ajattelin, että olisi vierellä miehistöaika myös vierellä blogin merkeissä. Sellaista blogitekstiä tässä kirjoittaa. No niin. Sen verran kun mä tämmöisen tuohon Tantti sanoi, että Lisäksi meillä on koneessa merivedestä aiheutunut häiriö ja tää piippaa. Just äsken teipattiin piipperi vähän hiljaisemmaksi ja varoitusvalot palaa. Ja Täällä on vähän hiljaisempaa. Mitäs täällä tapahtuu? torstai hernekeitto. Perinteinen torstai hernekeitto Dysselis Pohjois-Atlantilla. Lämpärin korjaus. Mä laittanut näin kovaskelis ikinä pannukakkuun. Et varmaan oo. Katsotaan kuin pannukakku tästä operaatiosta tulee. Tässä voi tulla. Reivaamaan, mutta just ennen reivausta katsotaan vähän mitä takatilaa kuuluu. Mitäs täällä puhutaan? Täällä vetää kurahousuun jalkaan. Täällä valmistaudutaan. Toi ulos lähtö. Ei oo ihan sama enää kuin Karibia. Tää laittaa vähän niinku vaatetta päälle. Se sinun sielusi on juuri kuka ties. Taivaan sinessä saat vapaana säkin. Lapsuustoverini, vanha merimies. Lapsuustoverini, vanha merimies. Sain tulla, etkä tornator mä itse tunsin kokeneeni saman kohtalon. Eipä ollut virkaa enää, tumhappuna peittin enää. Ja toisiksi vikaa päivää vai? Tässä Olli tuumailee. hieno keli viettää 27 vielä synttäreitä. Olli, paljon onnea vaan. Mitäs tähystäjä näkee? Siellä Hortan Petersaari valojen kajastus kimmeltää siellä horisontissa selvästi ja kirkkaasti. Hortan satamassa ollaan tässä niinku huoltopäivä käynnissä ja kaikki tavarat on kuivumassa täällä näin. Yritetään odottaa auringonpaistetta ja käyty tänään mastossa katsomassa, että masto on kunnossa ja nyt seuraavaksi vuorossa on pohja tarkastus. Siellä meillä on erikoismies Sundqvisti täällä laidalla. Laitteita tarvitse, sinne se menee. No, onks lämpöstä? Ai saatana. When you see black, you never... Miten se menee? Maailman hienoin musta hiekka. No niin, nyt on 17. päivä. Ja passit on jossain mukaan. Passit on mukana. Se oli hyvä kysymys. Ei jätetty passeja rantaa. 17. päivä 5. ja Azoreilla Hortas ollaan. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä täältä sitten kohti Manner-Eurooppaa. Vähän pilvinen sää on. 11 vuorokautta taas pitäisi olla merillä, mikä sanotti fiilis. Loistavaa. Akut täynnä ja tankit täynnä ja vesitankit täynnä ja
Miehet rautaa ja meri pehmeä. Ei mitään ongelmia. Tässä Kimmo sanoi tähän näin lähtösanoiksi. No mä sanoisin, että johan tätä on viikko odotettu, että päästäis lähtemään. No niin. Hieno juttu, että päästään lähtemään. Tässä sieltä tulee vielä... Ei mitään, tuulta toivotaan ja hyviä toivotuksia. No niin, näin. Ei siitä mitään. Dysseli rupeaa ottaa irti tästä näin ja merille lähdetään ja Pohjois-Atlantilla ja tuulee sellainen 5 metriä etelästä ja päätettiin nostaa spinnu ylös. Oikein loistava spinnuttelukeli. Ja Kimmokin on päässyt ruorin taakse. Viime yön tää tuuli tyyntys niinku aivan totaalisesti ja tällä hetkellä näkymä on tällainen. Mittari näyttää metrin tuulta ja koneella painetaan joka puolella tasasta harmautta. Jaha, sieltä tuli Kimmo kannelle. Tässä nyt on ohjelmassa. Näkyväisesti tipahti aika kovin, et ei täällä auta kun tutkalla ajalla katsella löytyykö joku jostain. Yksi tutkakaiku saatiin tuossa aamulla jo. Tarkemmin tiedätkö mikä se oli, tässä Antti härvää. Pitää saada kalaa. Tässä on perjantai-päivän askareet niin Pohjois-Atlantilla. Toi kone vuotaa aika hullusti dieseliä ja niin nyt yritetään selvittää, että mistä se vuotaa. Kaikki dieseli menee tällä hetkellä koneen alle eikä todellakaan kuljeta meitä eteenpäin. Tervetuloa tänne Dysselin luontoelämykseen. Kuunnellaan valaiden ääniä, taustalta kuuluvaa vinkuna. Kuuluu pilottivalaista. Kuunnellaan hetki. Mennään katsomaan, miltä ulkona näyttää. On pohjan tähten alla, tää koti mulla maine. Mä elämästä laulan, sillä onhan suomalainen. Mä rakkaudesta laulan, on siinä mies ja nainen. Pohjan tähten alla. Elää suomalainen. Tossa on Rotterdami satama ja joku Europortin niin sisäänkäynti ja aikamoinen määrä trafikki täällä. Tullaan kesäkuun mikä 6. päivä ja tuulee lounaasta sellainen 10-12 metriä. Ja siinä on itse asiassa joku rajavartioalus, tulee varmaan kattelee. Tässä oli Matti teki hienoa bannaria meille tänään. Haluatko Matti kertoa tästä bannarin tekemisestä? Vaikeuksien kautta voittoa. Mitä tapahtui? Se jääköön salaisuudeksi. Do you have some similar experience on the kitchen? Oh, absolutely. As a coffee expert, Great. so I understand how he feels. We spent a day in the fridge. In the fridge, not outside the fridge. In the fridge. Tämmöstä tää on Eelannin vieressä. Matkalla Helsinkiin. Kuinka Antti on jäljellä? Nynäshamn ja 112 milettiä. Dysseli suuntaa pohjoiseen. Kyllä. Täällä ollaan Lauttasaari ja Hoski näkyy ja aurinko paistaa ja täällä laitetaan kantta valmiiksi rantautumista varten ja mikäs tässä? Se on 17. päivä kesäkuuta ja kello on joku 10:30 ja Sandi-reissu päättyy aurinkoisiin tunnelmiin Helsingin Lauttasaareen. Hieno tulla kotiin. No niin, mitkä fiilikset kun Sandi-lippu riehuu taustalla ja
viedä, se on hotski. 10 kuukauden. What's going on? Where is it jammed? Why is it jammed? Tällaista on tää miehistön kanssa touhuminen. Professional crew, nothing like them.